mutta asia kerrallaan. Tänne päin vähän laajennetaan sfäärejä ja hämmästellä, ettei täältä varmaan tuu mörkeä. Tuleehan sieltä. No mut hyvä, nää on ainakin vissiin toiseksi blokattuna ton veden voimasta, niin... Niin, mä voin ihan keskittyä tähän hamstaraamiseen. Jos vaikka saisin vähän Hui! Jaa! Joo. Mä tiesin, että se oli siinä. Säikähdin silti. Amatööri. Sitä nyt ei ainakaan pitänyt nakutella siitä. Täällä on aika paljon tätä hiiltä. Kerrankin jos se sanoo sen jopa vissi oikee. Vau. Kerralla. Joo. Mä nakuttelen tän tästä ja palataan asiaan sitten. Duutii! Nyt on tuolta alhaalta noi hiilet mainattu ja sitten ois jäljellä nää tässä. Olettaa nyt tuolta, nyt ei tuu mitään hirveen pahaa. Tutki taas. Okei, tää kertaa tähän ympyrä. Loistavaa. Eli kun tää on valaistunut, niin voin varmaankin purkaa nää tästä. Joo. Ihan kevyesti kyllä tosiaan pistää ahdistaa toi jatkuvan eläinten tramppaaminen tossa. Jännä kyllä esimerkiksi se AVP, mitä me tuossa on pelannut kanssa, niin se ei niinku laita ahdistaa juuri yhtään, mut sit helkutti joku pieni murahdus Minecraftissa, mä oon niinku valmis vaihtaa vaipat jo siinä kohtaa. Älytöntä. Onks tuolla jotain? No on aivan varmasti, mutta... Ei mennä vielä hämmästelemään. No hiiltä nyt ainakin saadaan sen verran, että saadaan varmaan joku pieni... kaupunki varmaan valaistuu näillä. Tai rautaa suljetettu, miten nyt ikinä tulee tehtyykään. Köp. Mitä kun ei ikinä tiedä, että minkä kokoisia nämä suonet tulee lopultakin olemaan, ettei tiedä, kehtaako laittaa poikki sillä hetkellä vai ei. Slurp. Mennä pois. Jaa! Tähän voisi varmaan laittaa tommosen stopin. Joo. Ja valo vielä varautua. Noin. Tää näyttää siltä, että tää jatkuu vielä ihan järkyttävän syvälle tonne. Mutta pitäisikö tässä vaiheessa laittaa vähän merkkejä taas, että mistä suunnasta mä oon tullut. Ne kappas, kyllä mäkin opin välillä jotain ihan uutta, että ne on viime kerralta merkkejä, että ei mennä ihan hukkaan täällä. Ja lisää rautaa. Mikä on aika jees. Olkoon nyt tossa noin, ens hätään, niin saadaan nää kaivettua. Ei ollut sen enempää sitten. Kato musiikkikö nyt vähän kovalla. Annan sitäkin ihan... snadisti vaimeemmalle. Vielä. Mä hajoin, jos mä oon joku tunnin tässä jo pelailu ja sit niinku sit vasta myöhemmin tajuan, että kappas vaan musiikki oli niin helkutin kovalla, ettei saa niinku puheesta mitään selvää. Jaa. Täällä ei sit ollut tän enempää, mutta ei se mitään, täältä saa edelleen tätä hiiltä. Joo. Mä kaivelen nää ja palaan sit taas asiaan.
Ja tässä kun mä että hiiltä kaivelin tässä, niin mä tajusin, että ne kappas on tässä semmonen rööri tänne alaspäin. Et tiesikö se uskaltaa? Tästä ainakin näyttäisi pääsevän ihan kätevästi vielä ylöskin kai. Rautaa. Awesome. Ja sitten on taas sen näköinen, murr, onks tää umpikuja? Ei aivan täysin. Mut tota, toi vesi varmaan nyt pitää möröt ensi hätään loitolla, niin pääsee kaivelemaan sillä aikaa. Kömp, kömp, kömp. Näin. Ja. Pitääpä tuokin muistaa sit näköjään, mutta tota... Ensin taas laitetaan... No just sillä, tällä. Tota... Mut loppuu puu kesken, mut... Tehdään noista vaikka lautatavaraa, käytetään niitä sit tota... Merkkiä rakentamiseen. Hitto ne tulee. Loistava kukaan ei vielä selän takana. Ja... Tonne. Jees. Ja... Sitten tommonen. Ei ainakaan vielä näy mitään. Onkohan täällä sit se... Mörkki? Ei. Tavallaan ahdistavaa, kun se mörsi ei jossain, eikä mulla ole mitään havaintoa mistä. Yllättävän lähellä. Hei, pitäisikö mun vakoilla? No siinähän sellainen vissiin on. Se on lähin. Käydään kurkkaamassa vähän se. No siinähän sellainen. Mömmele. Pidä tunkkis. Onneksi ei pääse sieltä. Hehe. Joo. Ja mä tän vois ehkä tutkailla tästä ensin. Pääseks toi... Jii! Tulehän siihen. Noin. Noin. Onka siellä kaverit siellä? Selviä. Pom pom pom, käydään. Jii! Miten sä tonne kattoon menny? Seriously? Mitä paskaa? Noin. Ja... Valaiso, kyllä. Jaa. Sit kyllä näyttää siltä, että tähän vedetään tiesulku. Ja tullaan myöhemmin, tai tuossa on kyllä tota rautaa, mut joo. Nyt tehdään kyllä semmonen tempaus, että tota, mä kaivan tästä nää ihan viimeisimmät. Ja kuskaan noi saadut liikevoitot kyllä tonne kämpille. Kyhätään siellä sitten taas jotain. Ja, tota, ja palataan sitten takas tänne, koska nyt alkaa olla semmonen, että riskirajat, kohta mä rupeen tyrimään, kuitenkin. Niin, niin. Älä yritä säikytellä. Niin, niin, niin. Pitäisikö mun tohon vielä yrittää? Pitäis. Kostoksi. Mennään tää, kiertoja sitten, niin. Sweet. Pannaan tähänkin nyt vaikka lyhtyni. Ja... Tommoset estimet tohon. Noin! Miekka kauniiseen... Kätöseen. Pitäisikö... Kurkataan nyt tonnekin vielä varalta, niin... Perhana. Voi olla näin vaikeeta taas tää toiminta.
Mut ku on. Ja mä näin kyllä sen raudan siitä, mutta tota, vähän vielä edetään ja... sit muuten taas vielä merkkejä tonne päin. Onks tää tämmönen kiva pieni suljettu tila? Näyttäis olevan. Elikkä pitäisikö... tohon tönästä. Ja valo sen verran, että nyt lähde ketään spawnimaan. Loistavaa rautaa. Höh, yksi pala. Voiko nää ankeita mestoja nyt sit ollakaan? Kyllä mä tavallaan tiedän, että miten tota näitä mineraaleja ja kaikkea saisi niinku hamstrattua ihan älyttömästi, mutta se olisi taas sitä kaivutekniikkaa ja se olisi niinku oikeastaan aika teollista puuhaa sen jälkeen ja se ei olisi niinku todellakaan mielenkiintoista katsella. Siis sehän menee aika pitkälti silleen, että kaivetaan tarpeeksi, no tuossa oli vielä, niin tiettyyn syvyyteen tota, tunneli ja sitten siellä tunnelissa ruvetaan tekemään sellaisia pieniä käytäviä. Ja niin. Ja niitä käytäviä käytössä vain rakennetaan viereen sen verran, että sinne ei niin kuin jää mitään tutkimatta periaatteessa kai mitä se tehdään, että olisi niin kuin tästä lähtisin kaivaan tonne päin, sitten kun mä oon valmis sen kanssa, niin sit tota, otan... oliko se seuraavan niinku tälleen kahden päähän, niin tässä niinku saa niinku tän oikeastaan kaiken mahdollisen tutkittua, että näkee kaikki, mikä tästä tällä pötkyllä olisi niinku tosta eteenpäin tuonne niin pitkälle, kun mä näitä halusin kaivaa ja niin poispäin, mutta se en pidä sitä mitenkään hirveän jännänä toimintana, että en rupee sellaista harrastaa ennen kuin on niinku oikeasti ihan äärimmäisen pakko. Jotenkin materiaalien perää. Meh, eipä silleen kiinnosta. Mitäs muuta? Niin! Sit on muuten jännä, että mistäköhän mä tulin. Eiku niin, tossa oli toi stoppi, minkä mä laitoin. Tonne mä kävin äsken höntyyliin, eli mä tulin täältä alempaa päin jostain. Kai. Niin tästä, joo aivan, eli laitaanpa... Mitenköhän tähän nyt hahmottelis sen? Mutta loppuu ihan justiin tästä hynkäkin tästä. Noin. Onks mulla vielä nyt hakkuja? On, loistavaa. Ja käydään nyt vielä täällä ihan ahneuttaan katsomassa. No siellä vois kai jotain olla, mut vahvasti meh. Jotenkin on huomannut, että niinku tää kaivostoiminta on menettänyt kyllä aika vahvasti hohtossa kyllä sen jälkeen, kun on tota tuolla monin pelin puolella, kun on meillä sit palvelimella, niin se tavaran yhtymistä hihasta silleen, että ei niinku kenenkään ole se niinku pakko kaivaa mitään, mutta tota ja siellä on myös siellä palvella on ihan semmoinenkin pointti, että jos se niin kaikki on pakko kaivaa jotain, niin vähän kuin siellä olisi joka ikinä luolla tyhjä tavarasta ja sitten jengi pitäisi laajentaa aika pikkusen raivolla ympäriinsä. Tonne. Tomp. Käviks me täällä jo? Ih. Kurkataan nyt tääkin vielä ihan pika. Mä koko ajan sanon, että kurkataan nyt tääkin ihan pikaseen, mutta lopulta pääsen mihinkään täällä. Eli, joo, pitäisikö tohonkin vielä laittaa merkit, että... No en tiedä. Eikä se ihan tohon laittaa vaan merkin, niin... Niin, ja säästään vaikka näissä sitten, niin laitan tämänkin luolan pätkän tästä kiinni. Tömp, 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 tömp. Tutkittu. Ja sitten jos oikeasti palaa tässä hieman taaksepäin, niin... Niin. Tuolla näkee kivasti tutkimatonta, senkin voisi... Niin. Joku ei tykännyt, että mä kurkin tänne. Joo, tonnekin pitäisi varmaan laajentaa jossain kohtaa maailma. Murisitko sä siellä? Et. No, murisi nyt jossain. Ai, ei vaan ne sama. Kuuluu jo sateen ääni, eli mä oon lähellä jo pintaa. Excellent!
Ja siellä on päiväkin vielä. Loistavaa. Ja tämähän oli kai vissiin niinkin lähellä, että mun ei tarvinnut kun tohon suuntaan vaan köpötellä, niin mä löydän sen mun mestan kyllä. Eguli! Kerätään pois. En syli kuppiin tällä kertaa. Jaa! Ja tuota sitten tätä pientä yksiökämppää voisi kyllä vähän kuvitella laajentavansa. Mutta ihan ensin tehdään pari uunia ja laitetaan raudat vaikka sulamaan. Tehdään 4. Koska quad-core on päivän sana ja siinä meni kaikki kivi. Tekähän nää. Laittais. Olisiko? Näin. Ja. Noin. Loistavaa. Ja. Tänne voitais. Miten nää puoletettiin? Näin. Tänne ton verran. Jump. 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 Laitan tonne viimeisenkin vielä varalta. Näitä tai vielä laita tonne, mutta jotain sit voitais tätä mökkiä vähän laajentaa tässä, niin vielä kun on tälleen päivän näkö, niin. Niin. Ja lapio. Haluaisin olla lapio.